siemeniä ei heitetäkään jokamiehen peltoon, eikä viskata kanojen syötäviksi. Pistä ne kukkaruukkuun, niin saat nähdä kuinka käy. Paljon kiitoksia, sanoi vaimo ja antoi noita Akalle 12 killinkiä. Sitten hän meni kotiin ja pisti siemenen multaan. Pian siitä kasvoi suuri kaunis kukka, joka oli ihan tulppaanin näköinen, mutta lehdet olivat vielä tiiviisti koossa, ikään kuin kukka olisi ollut nupulla. Oi kuinka kaunis kukka, sanoi vaimo ja suuteli kukan koreita, keltaisia ja punaisia lehtiä. Mutta juuri hänen suudellessaan kuului aika paukahdus ja kukkanen avautui. Silloin saattoi nähdä, että se oli oikea tulppaani, mutta vihreällä istuimella keskellä kukkaa istui pikkuriikkuinen tyttönen. Hän oli niin siron siro ja niin hennon hento, eikä hän ollut kuin peukalon pituinen. Sen tähden häntä sanottiinkin Peukalo-Liisaksi. Oi miten se oli ihan pieni. Kehdokseen sai tyttönen komean kiillotetun pähkinänkuoren. Patjoina oli sinisiä orvokin lehtiä ja tyynyn päällisenä ruusunlehti. Tässä käpkyessä vietti tyttönen yön, mutta päivisin hän leikki pöydällä, jolle vaimo oli asettanut lautasen. Lautasella oli kukkaseppele, jonka varret ulottuivat veteen, mutta keskellä uiskenteli suuri tulppaanin lehti, ja sen päällä sai Peukalo-Liisa istua, ja siinä hän purjehti laidasta laitaan. Airoinaan hänellä oli 2 valkoista jouta. Kauniiltaan se näytti. Peukalo-Liisa osasi myöskin laulaa niin vienosti ja suloisesti, ettei sitä sanoin saata kuvata. Eräänä yönä, kun hän nukkui somassa sängyssään, hyppäsi rumaa sammakko sisään ikkunasta, jonka ruutu oli rikki. Se oli suuri, märkä, ilkeä sammakko, ja se pomppasi suoraa päätä pöydälle, jolla Peukalo-Liisa nukkui punaisen ruusunlehden alla. Mutta tuostava poikani saa korean morsiammen, virkkoi sammakko, kävi kiinni pähkinänkuoreen, jossa Peukalo-Liisa nukkui, ja hyppäsi saaliineen päivineen ikkunasta puutarhaan. Oi että. Onko se ihan mukavasti siellä? Tarviiko vähän koentaa jostain? Okei, hyvä kuulla. Siellä puutarhassa kulki suuri, leveä joki, jonka rannat olivat soiset ja liejuiset. Niillä rannoilla asui sammakko poikineen. Hyi kuinka se poikakin oli ruma, aivan emänsän näköinen. Koaks, prekkiks, sen se sai suustaan, kun näki suloisen tyttösen pähkinänkuoressa. Älä puhu niin ääneen, ettei hän herää, neuvoi vanha sammakko. Hän voi tästä vielä lähteä karkuun. Hän on kevyt kuin joutsenen untuva. Me panemme hänet leveälle lumpeen lehdelle. Siellähän se pikkuinen keijukainen on kuin saaressa. Sieltä ei hän pääse karkuun ja me saamme rauhassa panna kuntoon vieraskamarin tuossa liejussa. Ai kuinka teidän siellä tulee hyvä olla. Joessa kasvoi paljon lumpeita. Niiden leveät vihreät lehdet ikään kuin uiskentelivat veden pinnalla. Suurin lehti oli etempänä muita, ja sinne kuljetti vanha sammakko Peukalo-Liisan pähkinänkuorineen. Kun tyttö Raukka varoen aamulla heräsi ja huomasi missä oli, purskaati hän katkeraan itkuun.
joka taholla suuren vihreän lehden ympärillä oli vettä. Hän ei laisinkaan saattanut päästä maihin. Mutta vanha emäsammakko istua kökötti liejussa ja koristeli kamariaan kaisloilla ja keltaisilla ulpukan kukilla, jotta se olisi oikein somana vastaanottaakseen Minien. Sitten hän ilkeän poikansa kanssa uida pulikoi lehdelle, jolla Peukalo-Liisa seisoi. He tulivat noutamaan hänen somaa pientä sänkyään, sillä se oli pantava paikoilleen morsiuskamariin ennen morsiammen tuloa. Vanha emäsammakko niiasi syvään Peukalo-Liisalle ja sanoi: tässä on nyt minun poikani, sinun tuleva miehesi. Te saatte niin hauskan asunnon tuolla alhaalla mudassa. Koks, koks, prekkikikiks, sanoi poika. Muuta ei se saanut suustaan. Sitten he ottivat soman pienen sängyn ja uivat tiehensä. Mutta Peukalo-Liisa jäi yksin istumaan vihreälle lehdelle, ja siinä hän itki katkerasti, sillä hän ei olisi tahtonut asua ilkeän emäsammakon luona eikä ottaa hänen poikaansa miehekseen. Pienet kalat, jotka uiskentelivat vedessä, olivat nähneet emäsammakon ja kuulleet, mitä se sanoi. Sen tähden nekin nyt nostelivat päitään. Niiden teki niidenkin mieli nähdä tyttöä. Heti ensi näkemältä oli hän niiden mielestä niin ihmeen herttainen, ja he surivat kovasti, että hänen piti joutua ilkeän sammakkoväen käsiin. Mutta ei, niin ei ikinä saa käydä. Ja kalat kokoontuivat vihreän varren ympärille, jonka päässä Peukalo-Liisan lehti kasvoi, ja niersivät hampaillaan poikki varren. Lehti lipui alas virtaa ja kuljetti Peukalo-Liisaa kauas pois. Ei saattanut sammakko enää saada kiinni. Peukalo-Liisa purjehti monen kaupungin ohitse, ja pikkulinnut istuivat pensaissa, katselevat häntä ja visersivät. Mikä suloinen neitonen. Lehti lipui yhä kauemmas, ja vihdoin joutui Peukalo-Liisa ulkomaille. Kaunis pieni valkea peronen liiteli hyvän aikaa hänen ympärillään ja istuutui vihdoin lehdelle, sillä Peukalo-Liisa miellytti sitä suuresti. Ja tyttö puolestaan oli matkaansa hyvin tyytyväinen, sillä täällä ei sammakko voinut häntä saavuttaa. Ja kuinka kaunista niillä seuduin oli. Päivä paistoi veteen, joka kimmelsi kuin kulta. Tyttö otti nauhan vyöltään, köytti sen toiseen päähän peroseen ja kiinnitti toisen pään lehteen. Sitten solui lehti eteenpäin entistä nopeammin, ja Peukalo-Liisa, joka seisoi lehdellä, solui mukana. Samasta tulla huristi siihen suuri turilas, ja kun se äkkäsi hänet, kietoi se kyntensä hänen hennon vartalonsa ympäri ja lennätti hänet puuhun. Mutta vihreä lehti purjehti alas jokea, ja peronen lensi mukana, sillä se oli köytetty kiinni lehteen eikä päässyt irti. Herranen aika, kuinka Peukalo-Liisa pelästyi, kun turilas rupesi kuljettamaan häntä puuhun. Ja kauniin valkean perosen kohtalo häntä eniten suretti, sillä hän oli köyttänyt sen kiinni lehteen, ja sehän ei päässyt irti, joten sen täytyi kuolla nälkään. Mutta siitä ei turilas välittänyt vähäkään. Se laski hänet suurimmalle lehdelle, minkä puusta löysi, antoi hänen syötäväkseen kukkasten makeaa mehua ja kehui häntä kovin kauneeksi, vaikkei hän ensinkään olekaan turilaan näköinen. Sitten tulivat toiset turilaat, jotka puussa asuivat vieraisiin. Ne tarkastelivat Peukalo-Liisaa
sanoin saata kuvailla. Niin hienoinen ja eleä kuin ihanaisin ruusunleeti. Koko kesän asui Peukalo-Liisa Raukka aivan yksinään suuressa metsässä. Hän punoi vuoteensa heinäkorsista ja asetti sen suuren takkiaislehden alle sateen suojaan. Hänen ruokanaan oli kukkasten makea mehu ja juomanaan kaste, joka aamuisin lepäsi lehdellä. Niin kului kesä ja syksy, mutta sitten tuli talvi, kylmä pitkä talvi. Kaikki linnut, jotka niin kauniisti olivat laulelleet hänelle, lensivät tiehensä. Puut ja kukkaset lakastuivat. Suuri takkiaislehti, jonka alla hän oli asunut, käpertyi kokoon, niin ettei jäljelle jäänyt kuin keltainen kuihtunut varsi. Ja Peukalo-Liisa paleli niin kauheasti, sillä hänen vaatteensa olivat kaikki risoina ja hän oli niin pieni ja hento. Varmaankin tyttöraukan täytyi paleltua kuoliaaksi. Rupesi satamaan lunta ja jokainen lumijoutele oli hänelle kuin melkein kokonainen lapiollinen lunta. Sillä me olemme suuret, mutta hän oli vain peukalon pituinen. Hän koetti kääriytyä kuihtuneeseen lehteen, mutta ei se lämmittänyt. Hän värisi vilusta. Aivan likellä sitä metsää, johon hän oli joutunut, oli suuri viljavainio, mutta vilja oli aikoja sitten korjattu ja vain kuiva alaston sänki nousi routaisesta maasta. Peukalo-Liisa kulki sänkipellossa kuin missäkin metsässä. Hän värisi vilusta. Vihdoin saapui hän peltohiiren asunnolle. Sängen juurelta johti pieni oviaukko alas maahan. Siellä asui peltohiiri lämpöisessä rauhallisessa pirtissään, joka oli täynnä jyviä. Sitä paitsi sillä oli keittiö ja ruokavaitta. Pikku Peukalo-Liisa Raukka pysähtyi ovelle kuten köyhä kerjäläistyttö ainakin ja anoi jyväkipinää, sillä hän ei 2 päivään ollut saanut mitään syödäkseen. Voi sinua Raukkaa, sanoi peltohiiri, joka pohjaltaan oli hyvä sydäminen vanha peltohiiri. Tule sinä vain lämpöiseen pirttiini ja syö minun kanssani. Peltohiiri rupesi pitämään Peukalo-Liisasta. Sinä saatkin jäädä luokseni koko talveksi, sanoi se. Mutta sinun pitää siistiä ja puhdistaa pirttini ja kertoa minulle satuja, sillä niistä minä kovin paljon pidän. Peukalo-Liisa teki niin kuin se hyvä vanha peltohiiri käski ja viihtyi hyvin. Pian meille tulee vieraita, selitti peltohiiri eräänä päivänä. Naapurini käy tavallisesti joka viikko minua tervehtimässä. Hän on paljon paremmin varoissa kuin minä. Hänellä on suuria saleja ja hän käy hyvin kauniissa mustassa samettiturkissa. Jos sinä saisitkin hänet mieheksesi, niin ei sinulla olisi hätää, mutta hän ei näe mitään. Kerro sinä hänelle kauneimmat sadut, mitä ikinä osaat. Ei Peukalo-Liisa viitsinyt ruveta hänelle kertomaan mitään, eikä hän huolinut peltohiiren naapuria miehekseen, sillä se oli myyrä. Tuli hän tervehtimään, tuli mustassa samettiturkissaan ja peltohiiri kehui hänen rikkauttaan ja oppiaan. Hänen talonsa oli 20 kertaa suurempi kuin peltohiiren ja kovin oppinut hän oli. Mutta aurinkoa ja kauniita kukkasia ei hän voinut kärsiä ja niistä hän aina puhui pahaa, sillä hän ei koskaan ollut niitä nähnyt. Peukalo-Liisan piti laulaa hänelle ja hän lauloi sekä lennä lennä leppälintu että minä seison korkealla vuorella. Ja myyrä rakastui hänen kauniin äänensä tähden.
lähtemään kävelylle, kun vain halutti. Samalla huomautti hän, ettei heidän pidä pelästyä kuollutta lintua, joka makaa käytävässä. Se on todella aivan oikea lintu sulkineen, siipineen, nokkineen, päivineen. Varmaan se on kuollut aikoja sitten, aivan talven alussa. Ovat sattuneet kuoppaamaan juuri hänen käytävänsä kohdalle. Myyrä pisti hampaisiinsa kappaleen lahoa puuta, sellaista, joka loistaa pimeässä, ja läksi heidän edellään pitkään pimeään käytävään. Kun ne tulivat sille kohdalle, missä kuollut lintu makasi, nosti Myyrä leveän nokkansa lakeen ja puhkaisi siihen suuren reijän, jotta valo pääsi tunkemaan sisään. Keskellä permantoa makasi kuollut pääskynen, kauniit siivet painettuina kylkiä vastaan, jalat ja pää öyenten suojassa. Varmaan se raukka oli kuollut viluun. Peukalo-Liisan kävi lintua niin kovin sääli. Hän rakasti kaikkia pikkulintuja. Olivathan ne koko kesän laulaneet ja viserelleet hänen ilokseen. Mutta Myyrä potkaisi lintua jalan tyngällään ja sanoi, eipäs enää vikisi. Olisi sekin ollut surkea, jos olisi pitänyt syntyä linnuksi. Minun lapsistani, Jumalan kiitos, ei tule lintuja. Eihän tuollaisella linturaukalla ole muuta kuin se ainainen lirulorunsa ja se totta maar ei elätä. Kun talvi tulee, on nälkäkuolema edessä. Te olette järkevä mies, ja kyllä se niin on kuin sanoitte, huomautti peltohiiri. Mitä on linnulla lirulorustaan hyötyä, kun talvi tulee? Näin nälkää ja vilua. Mutta komealtahan sen sanovat kuuluvan. Peukalo-Liisa ei puhunut mitään, mutta kun hänen seuralaisensa kääntyivät selin lintuun, kumartui hän sen puoleen, siirsi syrjään höyheniä, joiden peitossa pää oli, ja suuteli sulkeutuneita silmiä. Ehkäpä juuri tämä lintunen kesällä minulle niin kauniisti lauloi, ajatteli hän. Kuinka paljon iloa se minulle tuotti, rakas kaunis lintu. Myyrä tukki läven, josta päivä oli pilkistänyt sisään, ja saattoi naiset kotiin. Mutta yöllä ei Peukalo-Liisa laisinkaan voinut nukkua. Vihdoin hän nousi vuoteeltaan ja punoi heinistä suuren, kauniin peitteen, jonka vei käytävään ja levitti kuolleen linnun päälle. Sitten hän pani pehmeää pumpulia, jota oli tavannut peltohiiren pirtistä, linnun kupeille, jottei sen tulisi kolkoksi levätä kylmässä maassa. Hyvästi hiertainen pieni lintu, lausui hän. Hyvästi ja kiitos siitä, miten niin kauniisti lauloit kesällä, kun puut kaikki olivat vihreät ja varmas aurinko meitä lämmitti. Hän painoi päänsä linnun rintaa vastaan, mutta säikäytti samassa pääpäiväisesti, sillä tuntuu kuin siltä olisi siellä jokin sykähtänyt. Linnun sydän siellä todella olikin sykähtänyt, sillä lintu ei ollutkaan kuollut. Se oli maannut horroksissa ja virkosi, kun se pääsi lämpöiseen. Syksyllä lentävät kaikki pääskyset pois lämpöisiin maihin, mutta jos joku sattuu myöhästymään, niin sen käy huonosti. Se koomettuu, putoaa kuin kuolleena maahan, jää siihen paikkaan ja peittyy kylmään lumeen. Peukalo-Liisa vallan vapisi, niin kauheasti hän oli pelästänyt, sillä hänen rinnallaan, joka oli vain peukalon pituinen, oli lintu, hirmuisen suuri. Vihdoin hän kuitenkin rohkaisi mieltänsä, järjesteli pumpulia pääskysraukan ympärille ja nouti omasta vuoteestaan mintulehden linnun pään peitteeksi. Seuraavana yönä hän taasen hiipi linnun luo, ja silloin hän jo tapasi sen ilmi elävän
kylmään lämpöiseen auringonpaisteeseen. Voi voi, huokasi tyttö. Ulkona on kylmä, maa roudassa ja lunta sataa. Pysy sinä lämpöisessä sängyssäsi, kyllä minä hoidan sinua. Hän nouti kukkasen lehdellä Pääskyselle vettä ja juodessaan kertoi Pääskynen, että orjan tappura pensas oli haavoittanut sen toisen siiven. Sen tähden ei se ollut päässyt lentämään niin nopeasti kuin muut pääskyset, jotka lensivät kauas pois lämpöisiin maihin. Vihdoin se oli pudonnut alas maahan, mutta enempää se ei muistanut, eikä se ensinkään tietänyt, minne se oli joutunut. Koko talven se viipyi piilossa käytävässä, ja Peukalo-Liisa piti sitä hyvänä ja rakasti sitä. Myyrä ja Peltohiiri eivät saaneet vähäkään viiä asiasta, sillä eivät hänen voineet kärsiä köyhää pääskysparkaa. Kun kevät tuli ja auringon lämpö alkoi tuntua maan sisään, sanoi Pääskynen hyvästi Peukalo-Liisalle. Tyttö avasi läven, jonka Myyrä oli tehnyt käytävän lakeen. Päivä paistoi leppoisesti ja Pääskynen kysyi, eikö tyttö tahtoisi lähteä mukaan. Sopii istuutua selkään. Sitten lähdetään lentoon ja kiiretään vihreään metsään. Mutta Peukalo-Liisa tiesi, että vanha Peltohiiri olisi tullut surulliseksi, jos hän olisi lähtenyt. En saata lähteä, sanoi Peukalo-Liisa. Hyvästi sitten. Hyvästi sinä, hyvä hertainen tyttö, lauloi Pääskynen ja kiiti auringon paisteeseen. Peukalo-Liisa jäi katselemaan sen menoa ja kyyneleet tulivat hänen silmiinsä, sillä hän piti niin kovin paljon pääskysraukasta. Kvivit, kvivit, viserteli lintu ja lensi vihreään metsään. Peukalo-Liisa oli kovin suruissaan. Hän ei hetkeksikään päässyt lämpöiseen auringonpaisteeseen. Pian kylvettiin peltokin, joka oli heidän asuntonsa päällä, ja vilja kasvoi niin korkeaksi, että se pienelle peukalon pituiselle tyttöraukalle oli kuin kokonainen synkkä metsä. Tänä kesänä sinun pitää neuloa myötäjäisesi, selitti Peltohiiri Peukalo-Liisalle, sillä naapuri Myyrä Jörö, joka alituisesti herrasteli mustassa samettiturkissaan, oli nyt kosinut. Sinulla pitää olla sekä villa että liinavaatetta. Sinulla pitää olla sekä pito että makuuvaatetta, kun tulet Myyrän vaimoksi. Peukalo-Liisan piti kehrätä värttinällä ja Peltohiiri palkkasi 4 hämähäkkiä, jotka yöt päivät kutoivat ja kehräsivät. Joka ilta tuli Myyrä tervehtimään ja jutteli silloin aina, että kunhan kesä nyt kuluu loppuun, niin ei auringon paade enää tunnu niin pahasti maan sisään. Sehän polttaa maan kovaksi kuin kivi. Niin. Kesän kuluttua piti Peukalo-Liisan ja Myyrän viettää häitä, mutta Peukalo-Liisa ei ollut ensinnäkään hyvillään, sillä ei hän vähäkään välittänyt ikävästä Myyrästä. Joka aamu, kun aurinko nousi, ja joka ilta, kun se laski, hiipi hän ovelle katsomaan. Ja kun tuuli ajoitti viljan, latvoja ja sininen taivas tuli näkyviin, huomasi tyttö, kuinka valoisaa ja kaunista maan päällä sentään oli, ja hänet valtasi halu nähdä rakkaan pääskysensä. Mutta ei hän sitä kuulunut, varmaan se lenteli kaukana poissa, kauniissa vihreässä metsässä. Kun syksy sitten tuli, olivat Peukalo-Liisan myötäjäiset ihan valmiina. 4 viikon perästä juodaan häitäsi, sanoi Peltohiiri. Mutta Peukalo-Liisa
kätensä nosti, näki hän Pääskysen tulla piilettävän. Suuresti se ilostui, kun se Peukalo-Liisan näki. Tyttö rupesi sitten uskomaan hänelle surujaan, ettei hän ensinkään huolisi ilkeää myyrää miehekseen, ja että hänen täytyy asua syvällä maan sisässä, minne ei päivä milloinkaan paista. Hän ei enää voinut hillitä itseään, vaan purskahti itkuun. Nyt tulee kylmä talvi, sanoi Pääskynen. Minä lennän kauas pois lämpöisiin maihin. Tahdatko tulla mukaan? Istu selkääni, ota vyösi ja köytä itsesi lujasti kiinni, niin lennämme tiemme ja jätämme ilkeän myyrän ja hänen pimeän pirttinsä oman onnensa nojaan. Lennämme vuorten yli lämpöisiin maihin, missä päivä paistaa leppeämmin kuin täällä ja missä on ikuinen kesä ja kauniita kukkia. Tule vain mukaani sinä hertainen pieni Peukalo-Liisa, joka pelastit henkeni, kun makasit tainnuksissa pimeässä maakuopassa. Minä seuraan sinua, sanoi Peukalo-Liisa, asettui linnun selkään, ojensi jalkansa sen levitetyille siiville ja köytti itsensä vyöllään kiinni tukevimpaan sulkaan. Lintu kohosi korkealle ilmaan ja lähti lentämään metsien ja järvien poikki, yli suurten vuorien, joilla lepää ikuista lunta. Peukalo-Liisa paleli kylmässä ilmassa, mutta hän keksi keinon. Painautui linnun lämpöisiin höveniin ja pisti pienen päänsä esiin katselemaan kaikkea maailman kauneutta. Vihdoin ne saapuivat lämpöisiin maihin. Aurinko paistui siellä paljon kirkkaammin kuin täällä. Taivas kaarteli kaata korkeampana ja muureilla ja aidoilla kasvoi koreita, viereitä ja sinertäviä viinirypäleitä. Metsässä riippui sitruunoja ja appelsiineja. Myrtit ja rosmariinit lemusivat. Maantiellä juoksenteli kauniita lapsia ja heidän leikkitovereinaan oli suuria kirjavia perosia. Mutta Pääskynen lensi vieläkin etelämmäksi ja luonto kävi yhä kauniimmaksi. Komeitten vihreitten puiden siimeksessä sinisen järven rannalla oli hohtavan valkea marmorilinna. Ammoisista ajoista oli se siinä seisonut ja viiniköynnös kierteli ylös korkeita pilareja. Räystään alla oli paljon Pääskysen pesiä. Siellä oli senkin Pääskysen asunto, joka kuljetti Peukalo-Liisaa. Tässä minä asun, sanoi Pääskynen, mutta ehkä sinun tekee mielisi poimia kukkasia. Ota kaunein, minä lasken sinut maahan. Saat nähdä, että tulet viihtymään, sinä saat mitä ikinä tahdot. Kuinka hauskaa, huudatti tyttö ja leipoi pieniä käsiään. Suuri valkoinen marmoripilari oli kaatunut maahan ja taittunut kolmesta kohden. Marmorikappaleiden välissä kasvoi ihania suuria valkeita kukkia. Pääskynen valitsi leveän lehden ja asetti Peukalo-Liisan sille istumaan. Mutta hyvänen aika, kuinka Peukalo-Liisa hämmästyi. Keskellä kukkaa istui pieni mies, joka oli niin läpikuultavan valkoinen, että olisi luullut hänen olleen lasista. Mutta hänen päässään oli mitä kaunein kultainen kruunu, ja hänen olkapäillään välkkyi mitä ihanimmat siivet, eikä hän ollut yhtään suurempi kuin Peukalo-Liisa. Hän oli sen kukkasen enkeli. Jokaisessa kukkasessa asui pieni mies tai nainen, ja tämä oli heidän kaikkien kuninkaansa. Hyvänen aika, kuinka hän on kaunis, kuiskasi Peukalo-Liisa Pääskyselle. Pieni prinssi pelästyi aika lailla Pääskystä, sillä olihan se kokonainen jättiläislintu hänen rinnallaan, joka oli niin kovin pieni ja hento. Mutta kun hän näki
Liisalle lahjansa, mutta kauneimman lahjan antoi suuri, valkoinen kärpänen, sillä se antoi parin kauniita siipiä. Ne kiinnitettiin paikalla Peukalo-Liisan olkapäihin, ja hänkin saattoi nyt lennellä kukkasesta kukkaseen. Suuri riemu vallitsi kukkasten valtakunnassa, ja Pääskynen istui pesällään ja viserteli niin kauniisti kuin ikinä taisi. Sen sydämessä vallitsi kuitenkin suru, sillä se piti Peukalo-Liisasta niin paljon, ettei se koskaan olisi tahtonut erota hänestä. Emme me enää tahdo sanoa sinua Peukalo-Liisaksi, sanoi kukkasten enkeli hänelle. Se on niin ruma nimi, ja sinä olet niin kaunis. Me annamme sinulle nimen Kevätär. Hyvästi, visersi Pääskynen, lensi pois lämpöisistä maista ja palasi takaisin pohjoiseen. Siellä on mies, joka osaa kertoa kaikenlaisia tarinoita. Tämän miehen räystään alla oli Pääskysen pesä, ja Pääskynen viserteli miehelle visertelemistään. Kvit, kvit. Ja sen suusta